Minun nimeni on Sami Lehtoranta. Pelipaikkani oli iso laitahyökkäjä kautta sentteri. Roolini oli aluksi katajassa. Todennäköisesti se oli pallopoikana ja juomapullojen täyttäjänä, mutta siitä se sitten kasvoi ajan myötä. Parhaat saavutukset ihmisenä tietenkin on esikoisen syntyminen tässä keväällä koripalloina ja varmaan ehkä eniten on ylpeä siitä, niin kuinka monen hienon ihmisen kanssa on saanut pelata ja tutustua koripallon kautta. Ja sitten ruvetaan tietenkin, tulee joukkuesaavutukset, monta Suomen cupia, pitkä ura, monta SM-hopeeta. Kultaa ei valitettavasti tullut, mutta Suomen cupeja ja jonkun verran henkilökohtaisesti tunnustusta, niin kyllä sitä aika mittava ura ja paljon hienoja hetkiä on tullut. No pitkän pelaajauran aikana, kun kultaa ei tullut, niin kyllähän se otti päähän, kun sitä kuuluisaa pienää oravaa aina hetkettä ja vieläkin tulee muistoja, että mitä jos, mutta elämässä on nyt tullut menty eteenpäin ja on paljon muita asioita tapahtuu ja muut asiat harmittaa tällä hetkellä, kun se kulta ei tullut. Uran noloin hetki, vähän aikaa piti miettiä, mutta aikoinaan pelasin Lahden Namikassa ja Tohkeissa lähdettiin pelaamaan vieraspeliä Pussihukkia vastaan ja aika tärkeä matsi ja huomasin, kun mentiin pukkariin, niin olin ottanut kotivehkeet mukaan. Kotipeli asu. Ja siitä ei mitään kuin parhaalle kaverille Lahdessa soitto, että nyt tarvitaan apua ja hemmetin nopeita ja kaveri hyppäsi auto ja kerkesi puoli ajalle tuomaan vieraspelikamat ja ei kun kentää. Se, ei sen jälkeen ei unohtunut. Hienointa mitä on tehnyt koriskentällä pallon kanssa todistetusti. Rannikon Teemu voi todistaa. Universiadeissa kuulema donkkasin kahden yli. Itse en muista, mutta Rannikko sanoi, että on nähnyt.